Terve. Kokeillaan nyt aloittaa sitten ihan uusi homma. Nyt on tämmönen koivunpätkä ollut kuivamassa. Toivon mukaan se nyt on sitten kuiva. Sitten mennään taas tänne naitalle. Kun nyt sitten täältä pitäisi löytyä sitten joku. Minkä mä oon jo joskus esitellyt. Elikkä löylykauha, mistä puuttuu vars. Paistaa justi aurinko tuolta ikkunasta, mutta tässä olisi nyt tällainen kone. Että on tässä nyt jo sitten harjoiteltu ihan hirveästi. Saatu tollasia pyöreitä pötkylöitä aikaiseksi. Täällä on vahtia paikalla. Mutta pätkästää tätä nyt ekana vähän, ei sit nyt näin pitkää vartta tarvitse tehdä. Niin kokeillaan sitten jatkaa. Koitetaan se nyt sitten laittaa siihen. Sihi. Vähän suurin piirtein keskeltä. Jos toi pää olisi tuolla nyt suurin piirtein. Onkos toi mukana? No, katsotaan nyt mitä siitä tulee. Kun tää on vähän tällainen antiikkinen, niin täytyy tuo kiristää käsin. Thank you.
Kato taas nyt vähän lähempää. Aina vaan sit on tota kuorta vielä. Toi pää ihan tosta nyt on missä ei. Ja siitä vaan jatketaan. Nyt siitä on kaikki kuoret niin kuin pois. Nyt se pitäisi vaan sitten muotoilla semmoseksi, minkälaisen siitä nyt sitten haluaa tehdä. Tää pää on täällä vissiin vähän paksumpi, niin jos sitten laitetaan tuo kauha tonne kiinni. No niin, sitten vaan niin. Thank you.
Nyt se on sitten ton näköinen. Täältä vielä tota päätä kun pyöristää. Ja tohon laittaa nyt sen sitten sen. Ton kiinni. No niin, nyt se on kyllä sileä. Ensin vähän tommosella karkeammalla ja sitten tolla vähän hienommalla. Nyt sitten vaan laitetaan se kauha siihen päähän kiinni. Siinä se nyt on sitten mun puolestani valmiina. Toihan siinä nyt meni pieleen. Ei tullut keskelle. Yhdellä pultilla ja sitten tota puutappi pitämässä, että se ei siellä pyöri. Sen verran paksu, että voi sitten mättää tuota täysiä kipollisia. Komeet, siinä on kuvat. Mutta tämmöstä tällä kertaa.